No niin. No niin Henri, me ollaan nyt tässä urheilukadun ja nuorisoseurojen kadun kulmassa. Mitä vaikuttaa? No nyt on aika hyvä varmaan illan päälle harrastaa suojamatonta seksiä, koska pallit on aika nuuskuja. Mä oon ihan samaa mieltä. Mulla on kuitenkin pehmeästä tulla, mutta sulla on tuollainen kova luokka. Mulla on tällainen niinku... Joo, mun täytyy sanoa, että tässä kun keskustassa niin fillarilla ajaa, niin mulle tulee itselle mieleen se, että on tää vähän niin kuin hurjaa puuha. Että se nyt kuitenkin ajetaan ihan autojen vieressä ja sitten aika kapeita fillarikaistaa. Joo, kyllä mua aina autoilijana ärsyttää ne pyörit. Jaloissa, että sinänsä olisi hyvä, jos ne saat niin omille kaistoille kokonaan. Tiedätkö, missä mä tykkäisin vielä kaikkien eteen? Mä tykkäisin siitä, että saataisiin Helsingin keskustatunnelin. Mietipäs, lähtis sieltä Kaisaniemestä ja sit tulisi Ruoholahteen, niin tää yhtä tunneli pitkin. Ja maksais montako miljardia? No vihreät yrittää väittää, että se on niinku miljardiluokan investointi, mutta oikeesti kysymys on noin 200 miljoonaa euroa investoinnista. Jos siinä, se vähän riippuu sitä, kuinka paljon siihen laittaa näitä liittymiä. Ja sitä voi verrata siihen, että se on niinku yhden suuren liikenneympyrän verran. Ei se niin mahdoton investointi ole. No en sano mitään, kun en tiedä tarkemmin. Näinpä. Mutta mitäs me jatketaan reissua? Täällä mennään. Sovelin on siellä, mutta... Katkaistaan nyt kilometrin välein pitää ottaa kumpaa vaan aina. Joo. Nyt meillä on edessä hyvää pyörätietä, vaan jatketaan vaan suoraan tuonne Sörnäistä suuntaan. Eikö sinnehän ollaan tekemässä tunnelia, eikö vaan? Kyllä. Mikä se tunnelin nimi on? Sörnäisten tunneli. Sörnäisten tunneli. Mennään Sörnäistä. Oh. Se on Kalastaman kohdalla. Kyllä. Mennään katsomaan, mitä Sörnäistä tunneli näyttää.